Hello ja tervetuloa tähän vlogiin. Tänään on muuttopäivä. Ja mä mietin kauan, että kuvaanko mä tätä vai eikö mä haluan, että haluanko mä keskittyä kokonaan muuttamiseen. Mutta sitten mä olisin, että mä haluan nämä muistot. Mä haluan tehdä tämän, miten tässä ollaan. Tervetuloa myös kaaukseen. Tää on mun huone. At the moment. Tavaraa löytyy. Vaatehuone. Jännittää. Kello on nyt vähän 10. Isko on aina, joka auttaa mua tässä muutossa, koska muut on bitchei. Ei vaan, niillä on muut menoa. Niin se pääsee 11 duunista. 12 mä haetaan vuokrapaku. Joten mä nyt alan siirtelen näitä tavaroita mun huoneesta alakertaan, koska tää meidän talo on niinku mäessä tavallaan. Niin ettei sit tarvisi, kun se paku on, niin alkaa siirtelen näitä niinku muutama kerros alaspäin, niin mä teen sen nyt. Ja tosiaan mulla ei ole mitään huonekaluja. Että ainoat, mitä mä otan mukaan, on yksi penkki, yksi semmonen pikkupöytä ja sit peili. Ei mulla ei ole sänkyä, sohvaa, pöytää, mitään. Eli ikäreissä on tulossa. Eli ekana pitää pakkaa sänky, koska se on aina asia, millä mä en voi tehdä mitään, joten bye bye, mun ihana sänky. Mä vaan heitän sen tämmöseen isoon jätesäkkiin, niin. Sitten mitähän muut mulla oli? Varmaan nyt voi olla räijän näet tonne alas. Mä oli ikävää. Sitten tuu mukaan. Ja Peppi, ai. Tervetuloa mun omaisuuden pariin. Tässä on kaikki mitä mä omistan. Mä voin sanoa, että sitä on paljon. Ja voin sanoa, että tuli hiki. Raahannut. Meidän laitiska pääsee kotiin, sit varmaan syyä ja haetaan paku ja lähetään Helsinkiin päin. Mä pääsen yli siitä, kun tyhjä tää kaikuu. Vähän sääd. Tässä, että mä lähden yksin. Nyt se tuli vihdoin pakun kanssa. Jee, yeah. Näyttää. Kattokaa, heti näyttää. Oho! Mutta rinsari puuttuu. Beautiful. Heitä meikkaassa, heitä menossa häihin. Sä oot täysin kauniita kuin minä. Siis tästä ovesta pääsee tähän ja tässä on meidän vuokrapakumme. Mä en tiedä, miten tämän kantsi aloittaa. Miten tätä yksin meinaa. Palataan sit, kun mä oon hoitanut homma. Mitä? Moi! Mitä olis siellä? No. Siellä nyt on. Jep, sinne meni. Ai niin, toi kasvi piti ottaa, joo. Tässä on vaikka kuinka paljon tavaraa vielä. Itse asiassa tämän mä voin. Välipysäys Vantaalla. Iskä heittää jonkun golfjutun kauppaan takas, kun se oli testissä. Mulla on mun aloevero vielä hengissä. All good vielä. We made it. Tarvisi maalattu noin seinätkin ja kaikki. Jännä.
Kaikki kamot on sisällä. Me otettiin mittoja ja nyt me lähdetään Ikeaan. Mä rakastan Ikeaa. Ikea on mun lempipaikka ikinä, joten tästä tulee hauskaa. Ikäreissu Dan löytyy kaikkea pikkusälää ja sohva ja sänky. Eli aika hyvä. Ja maksaa vaan vähän yli tonnin. Vaan. Ja nyt mä aloin purkaa keittiökamoja paikalleen. Mä kuvaan nyt mun kännykällä, koska mä en löytänyt mun kameraa, koska se on jossain täällä. Mut kuten näette, niin kaos on valtava. Tässä oli ihan sikan pahvi, mutta onneksi saatiin ne pois. Iski lähti just, koska meidän vuokrapaku umpeutuu, niin se piti mennä. Niin meikä jää tänne nyt virittelee lamppui. Mä ostettiin ikästä lampu, mut se ei nyt meikkää tohon, niin mä oon nyt tää sit niinku kahdella tommosen pikkuvalolla. Kivaa. Ja sänky on tossa vaiheessa, että se saatiin just laitettua, että mä pääsen nukkuu johonkin. Mut joo, mä nyt etin sen kameran ja laitan kokeilemaan lamppua laittaa. Löysinpä. Ja toi valo, missä helvetissä se on? Se valo sopi siihen. Ja tässä on näköjään toinenkin valo. Eli mä en tuu kuolemaan pimeyteen. Ja mä nyt laitan näitä kehikkoja. Mä siis irrotin ne nipsut tossa. Ja sit se teki ihan jos käsiin, niin struggle is real. Yes. No siis näissä ohjeissa selkeästikin kerrotaan, että näin laitetaan ja sit laitat nää ennen näitä fucking vitun sälejuttuja. Mä hikoilen ihan oikeesti hirveihinkin. Joo, mä nyt lopetan kuvaamisen, yritän saada sänky valmiiksi, muuten mä en pääse ikin nukkuu. Nyt se on valmis ja nyt mä voin laittaa vihdoin tuon patjan tohon. Yes, mä sain jotain valmiiksi tänne. Yes. Au. Laitoin ton väärinpäin ton patjan. Sit vielä petari. Niistä voin laittaa lakanat ja nää. Kello on nyt 7:30. Ja mä oon ihan poikki, mun jalkoissa ei mitään. Ja mä en oo purkanut vielä mitään. Ja varmaan nyt alan purkaa niitä. Mä en nyt viitti petattua sänkyä vielä, koska mulla on niin paljon kaikkea tavaraa. Niin mä nyt ajattelin, että mä olen niinku tunkea tavaroita tänne keittiöön, että mä saisin niinku jonkun tilanne valmiiksi. Niin mä alkan jo laitella tänne vähän näitä lautasia ja laseja. Mut vielä on paljon jäljellä ja tää on niinku tosi pieni kokonen ja tässä on vähän säilytystilaa, koska tässä ei oo esim mitään. Niin mun pitänyt hankkia Ikeasta joku pöytä tai taso siihen, mut se nyt vähän jäi, niin katsotaan nyt, mihin mä saan kaiken kamalka tungettua. Tässä kamerassa ei oikein näe, koska tää on vähän valottunut, mutta tää on niinku, alkaa hämärtyä. Mun jalat on ihan poikki, niinku jalkapohjat.
Ja tota, mä oon nyt purkanut tota ja huomaan, että on ihan sika vähän säilytystilaa. Ei, mulla ei millekään niinku tuolla mun omille tavaroille, että kirjoille ja tommosille ei ole mitään paikkaa. Niin pitää nyt taas vähän käydä shoppaa ja mut pitäis nyt eka saada toi sohva tohon, niin sit tietää vähän, että mihin mahtuu ja millaista mahtuu niinku säilytystilaa. Ja tota, keittiössä on se tyhjä kolo, niin siihen pitäisi saada joku pöytäsäilytyshommeli, koska mun niinku loppuu tila tossa ja tarpeeksi kaappei. Ei muuhun ruuat ja noi kaikki astiat ja tommoset vuot ja tommoset. Ja sitten kans vessassa. Niin siinä on periaatteessa, että mä voin näyttää teille, että kun tässäkin on vaan tää kaappi, niin tässä ei oo mitään. Että onhan, tässä on tämmönen niinku taso, missä voi laittaa shampoot ja tommoset, mut ei oikein muuta. Niin mä tarvitsin tähän varmaan jonkun semmosen tason, mihin mä saan vaikka ton föni, koska se ei mahu tonne ja tohon mä en todellakaan tästä niinku viereen. Niin tota, pitää huomenna tai maanantai sitten metsästä semmoista. Se on ihan paha, kun mulla ei ole autoa, niin alkaa sitten julkisilla rajaa, mutta kyllä tästä selvitään. Mä nyt haluaisin tänään saada vaikka niinku vaatteet tonne vielä. Siinä voi olla, että menee aika kauan, koska kello on nyt 7:50. Mutta sohvaa mä en enää ala, kun alkaa olla niin hämärä, niin en viitti hämärässä alkaa sitä säätää, koska mä en halua, että se menee pilalle, kun se on 300 € sohva. Että ei se nyt sohvaksi ole paljon, mutta 300 € kumminkin on paljon rahaa. Niin tota, niin mä hoidan sen huomenna. Iskä tulee, niin varmaan katsotaan sen kanssa sohvakuntoon ja sit huomenna taas Ikeaan. Jee. Mä rakastan sisustamista. Ja toi sänkykin, kun toi musta puu, niin mä olisin halunnut semmosen vaaleen puun. Mut ensinnäkin siellä ei ollut tätä sänkyä, minkä mä halusin, niin siinä värisenä. Ja toiseksi, niin täällä oli valmiina tää vaatekaappitsydeemi. Ja se on Ikeasta ja se on tätä mustaa puuta. Niin jos mulla olisi ollut vaalea puu tässä vieressä, niin se olisi varmaan ollut vähän tyhmä. Ja kun ei olisi ollut sit muita kalusteita, mitkä olisi sopinut tuon järskeleenkaan, niin niistä mentiin kysyä sitten myyjältä ekasta vaaleeta. Sitten kun sitä ei ollut, niin sitten myös, että okei, että oli kohtalo, että nyt pitää ottaa tää tumma. Ja tää kyllä sopii. Että ei tää niinku rumaa ole, mutta niinku mä ennemmin tykkään vaaleista puusta. Mut tää sopii niin hyvin tonkaan, koska se on ihan sama värinen. Mä voin näyttää teille. Varmaan huomenna näette valossas paremmin, mut tolleen ne niinku natsaa toisiinsa. Niin ei ole niin semmonen sekava ehkä. Hei, mä keksin. Niin mun arvostaa, kun mä laitan tavaroita tonne. Ja tota, mä en näe hirveesti, että mihin se niinku näyttää, kun mä haluan, että se on niinku siististi. Kun se on musta, niin se näkyy huonommin. Niin mä tajusin, että kun mulla on kamerajalka, niin sitten mä laitan sen valon siihen kamerajalan päälle. Niin siinä on mulle spottivalo. Ja jatkaa. Katsokaa tätä taideteosta. Tämä. Niin katsokaa. Tadaa! Mä oon saanut tätä vähän raivattua. Tää ei ehkä näytä siltä, mutta tässä on tyhjää tilaa. Noi on melkein tyhjiä tai semmosia, mitä ei pysty laittaa. Tota, sänky on laitettu. Tänne on laitettu jo tavarat ja täällä on vain lisää ja lisää tavaraa. Mutta tota, mä vaihoin shortseihin jo. Varmaan huomasitte siinä timelapsen aikana, kun täällä on niin kuuma. Ja sitten tein just itselleni herkkuaterian. Koska mun piti käydä kaupassa kyllä sen jälkeen, kun iskä lähti. Mutta sitten mä olisin laittaa ne tavaroit lisää paikalleen. Ja sit mä tosiaan, että kello on jo 9 ja en mä niinku noin myöhään halua lähteä seikkailemaan tonne, niin tota, niin tällä pärjätään. Tätä oli onneksi kaapissa mulla jo valmiina. Kiitos iskä. Kellohan on nyt, se on näköjään kohta 9:30. Mihin tää aika menee? Täällä on niin pitkä päivä, mut mä ajattelin, että mä teen hommia niin kauan, kunnes mä enää pysty tehdä mitään, että ei ole vain enää paikkoa mihin laittaa, niin tota, ja sit mä menen nukkumaan.
Ja mulla on onneksi, tänään on siis lauantai, kun mä muutan, niin mulla on onneksi vielä huominen ja maanantai aikaa siivoilla ja laitella ja sisustella. Ja sit tiistain on taas töitä. Mut ihanan pitkä vapaa nyt tähän, niin ehtii rauhas. No okei, ei rauhas, koska mä haluan tehdä kaiken niin nopeasti, mut niinku silleen. Ymmärrätte varmaan. Joo. See you soon. Kello on nyt 10:15 ja itse täällä kaikuu, mutta aika hyvin mä oon saanut laitettua kamoja pois tieltä. Mietin, että alanko mä niinku laittaa tota sohvaa nyt yöllä tai illalla, mut vähän luulen, että se menisi varmaan vähän pieleen, jos mä nyt alkaisin säätää, kun ei muutenkaan mikään tekniikan ero oo. Mut tää keittiö, niin alkaa tila loppumaan, mut huomioon toivottavasti tohon saa jonkun, niin saa laitettua niitäkin. Sen takia vedenkeitinkin on lattialla, just käytin. Ja mä siirsin kaikki astiat tänne, ja kattokaa mun astiasta tuo niinku unelma. Valkosta ja kirkasta ja niinku sama enää on tämmösiä erikoispahvimukeja, ne on niin hienoja. Toi ku Suomi 100 juttu. Ja sitten kaikki nää blenderit ja sitten tää takeaway kahvimukia. Laitoin tänne kaikki ruuat. Nää ei oo vielä järjestyksessä, mut mä nyt tunkasin vaan ne jotenkin sinne. Kasvi saa siinä hyvin sen toi hetken siinä. Ja meikäläinen varmaan kattoo jotain Netflixiä hetken ja rupeen nukkuu ja sitten huomenna taas kasanto sohva ja sitten ikäreissuun ja semmoista hauskaa. Ei mulla yhtään semmonen tunne, että mä nyt asuisin Helsingissä. Ja että tää on nyt mun koti. Mun oma koti. Ei niinku yhtään tunnu siltä, mut kai tähän tottuu. Tää on tosi siistiä. Joo. Niin kauan mä oon tätä oottanut. Okei. Mut joo. Puhutaan huomenna lisää. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on nyt vähän vajaa 8 ja mä nyt heräsin ekaa kertaa mun omassa kodissa. Oh my god! Nukuin silleen semi-ok hyvin. Heräilin aika monta kertaa yöllä. En tiedä mistä johtui. Mä olin kyllä tosi väsynyt illalla, mut on hyvä sanoa nyt, että kuinka paljon mä rakastan tätä mun ikkunaa, kun tää ei edes niinku välity niin hyvin tässä kamerassa, mutta niinku, kun tää koko tila, niin se on sen koko levyinen tää ikkuna, ja se on niin iso, se on vielä isompi kuin mitä se tässä näyttää. Sitten kun tuossa on vielä puita ja tulee, että ei ole heti niinku seuraava talo vastapäätä, tavallaan niin mun mielestä on niinku ihana. Mä oon aina halunnut ison ikkunan, ihan helvetin ison. Miks mä voin sanoa helvetti, mutta mä voisin olla saatana. Mut siis niinku törkeän ison ikkunan. Niin nyt mulla on. Pysyttekö te siinä? Mä oon nyt mun keittiössä ja te ootte mun keittiön kaapissa. Ole hyvä, tai olkaa hyvä. Tiedät varmaan enemmän kuin yksi. Mä ajattelin nyt vetästä pilsut naamaan, tee ja omega. Ja vähän vettä. Ja sit laittaa varmaan kulmat, koska mulla en edelleen omista niitä, en vieläkään. Ja sit mennä kauppaan, koska mun jääkaappi on aivan tyhjä. Jännää, jotenkin mä menen kauppaan ostaa itselleni ruokaa. Tää on niin outoa, koska äiti häntä yleensä tekee. What the fuck, jotenkin. En mä tiedä. Tää on niin outoa. En musta niinku yhtään tunnu siltä, että mä nyt asun täällä. Että mä nyt asun täällä ja mä maksan tästä vuokraa. Mitä helvettiä. Tässä on toi S-Marketti jonkun alle kilsan päässä tästä, että se on tossa ihan vieressä, mutta mä en ole vielä nähnyt sitä, niin pitää mennä etsiä se ja hakee aamupalaa. Mä petäsin nyt mun sängyn ja kun mä laitan tätä päiväpeittoa, kun tämähän on siis tosiaan tummansininen. Mä en oikein fiilannut sitä, koska tää on sit niinku tosi tummaa kaikki. Nyt kun mä heitin kaikki tyynyt ja tää tulee varmaan sohvalle,
Niin tää ei näytä enää niin pahalta. Mut kyllä mä vieläkin mietin, että haluanko mä niinku valkoisen päiväpeiton nostaa vaikka tänään. Että olisi vähän niinku valosampi. Niin tänään Ikeasta tarvittis tohon joku hyllykkö. Sitten tähän joku pöytä, sydeemi. Että mä saan niinku kaikki tavarat, vaikka avaimet ja semmoset siihen. Ja sitten kolmas asia on tähän joku keittiö, sydeemi, pöytä, hylly, joku semmonen. No lähtee ilmeisesti Riihimäeltä joskus 10, eli ne on täällä 11 maissa. Niin mä nyt varmaan, kun toi kauppa aukeekin vasta 9 ja kello on nyt 8:20. Niin mä varmaan nyt alan kasattua sohvaa, että mä saan vähän niinku, että jos mä olisin sen nyt valmiiksi, niin sitten tiedän vähän, että minkä näköinen tää tulee olemaan ja mitä kaikkea muut kalusteet mun pitää ostaa. Niin sellaista. Ja sitten kun saa tuon sohvan, niin sitten varmaan käyn kaupassa, niin käy se ihan hyvä. Ja suihkuverho mun pitäisi tänään kanssa ostaa, koska mä en voi käydä suihkussa, jos mulla ei ole suihkuveroa. Tai siis tossa oli vuokrasopparissa oli ehto, että pitää olla suihkuverho, jos suihkuttelee, ettei toimii toi vesivaurioita, niin se voisi olla ihan jees. Onneksi mä kävin eilen suihkussa kotona. Mut joo, aloitetaan. Eikä sattunut. Hello. Me. Noni, huh. Tämä varmaan on tyysintä katsottavaa, niin menen jätän tän tähän ja palataan asiaan, kun sohva on pystyssä. Kello on 9:30 ja toi sohva on vihdoin valmis. Okei, se näyttää sit, mutta mä haluan näyttää teille, kun mä kumoon sen, koska varmaan mokaan sen jotenkin. Okei, se ei ole ihan valmis, koska tosta puuttuu vielä noi petarit, mut... Voi vittu, mä en edes tajunnut sitä, että mut puuttuu vielä ne. Just a moment, please. Valmis. Oh. Vihdoin. Kestipä kauan, siis... Oh. Ihanaa. Vihdoin mulla on sohva. Mut nyt laitetaan jotain vaatteet päälle mut kuin shortsit. Ja lähden kauppaan. Mikä oli kaupassa?
ekaa kertaa. Mua jännitti, mä en tajua miksi, mutta se oli ihan ok. S-Market ja mun lähikauppa aika jotenkin tuntui kalliilta. En mä tiedä, onko se nyt, kun ajattelin koko ajan rahan menoa. Mä tulisin tehdä tämmösen grocery haul, koska kaikki tekee silleen. Niin mä ostin 3 banaania. Mä yleensä juon mantelimaitoa, mutta siellä ei ollut yhtäkään mantelimaitoa. Ei siellä ole vaan kauramaitoa, mistä mä tykkään, tämmöstä ihan perus halppisrasukemaitoa. Ja sit mä ostin myös jogurttia, koska mä ajattelin, että ehkä on niinku edullisempaa ostaa tämmönen litra jogurtti kuin monta pientä. Mä ostin sinitarraa, että mä saan sen mun kartan tohon sohvan yläpuolelle kiinni, mutta koska sinne ei oo kehyksiä, mä en tiedä, että onko mä hankkii vai en, koska se on aikamoinen. Tässä on vaikea niinku alkaa vuokrakämpästä, niin kun se oli, mä haluan naulaa seinään. Niin tämmönen vielä, mutta mä en ole niinku vielä viitti laittaa sitä, koska mä en tiedä, että onko se sohva tossa vai siirräks mä niinku, että onko se niinku millä kohtaa sitä seinää. Niin sitten rajajuustoa. Kalkkunaa. Se olisi ollut halvempi, semmonen isompi pakkaus, mutta toisaalta mä oon silleen, että jos mä syön, tai mä varmaan syön niin paljon kalkkunaa ennen kuin se menee pilalle, niin sit se ei niinku tuu yhtään sen halvemmaksi, jos osa menee roskiin. Niin. Semmonen. Mä ostin kanaa. Kanan mini. -30 tarra löyty. Tää on kevyt jauhistossa, se on vaan 9,5 rasvaa, niin se on ihan ok. Mä varmaan teen sen tänään. Ja sitten tomatoos. Se oli siinä. Semmonen grocery haul. Nyt mun jääkaapissa on jotain muutakin kuin pelkät valot. Mä nyt pidän pienen breikin tästä kuvaamisesta. Mä varmaan sit kun mä käydään ikäiset, mä nyt mittailen noin, minkä kokoiset kaikki pöydät, hyllyt, jne tarvii. Ja sitten varmaan sitten jonkun IKEA haulin tai jotain. Ja sitten tää muuttovlogi on varmaan over. IKEA hauli varmaan seuraavassa slaidissa. Nyt iski vanha kunnon epätoivo. Mä voin kohta näyttää mitä kaikkea mä ostin, mut kaikkein tärkeimpään mä ostin niin kuin yhden ison asian, mikä oli hylly. Ja mä kasattiin, siis joten piti lähteä taas 3:00. Niin iskellä on kaikki työkalut siis. Ja se jätti mulle ihan ruuvimessille, koska mä ajattelin, että mä pärjään sillä. Mut ei, nyt tohon tarvii vittu koneen. Eli mä en saa tätä valmiiksi. No. Mä sanon ottaa valmiiksi, mä olisin saanut tohon niinku purettua lisää tavaraa. Koska tätä niinku tavaraa siis niinku on vielä. Näillä ei oo niinku millekään oikeastaan mitään paikkaa. Niin tässä olisi ollut niinku hyvä. Tässä on siis mun uusi hylly. Niin, perkele. Moi. Tota ei saa kasaa ilman sitä konetta. Ne kun tossa on, kun laittaa noi hyllyt kiinni, niin ne pitää niinku ruuvaa tohon puuhun, et sinne ei mitään valmiit reikiä. Kyllä se pitää tehdä. No kyllä se menee, mut niin. Tossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 22 reikää, mitä pitää käsin ruuvaa. Niin. Tetki menee. Ai. No, pitää katsoa. Niin. Lähdet vaan sitten siihen ja sitten kun seuraava kerran niin on pora mukana, niin sitten ne tetki. Niin. Niin olisikin jotain, että nyt painaa jollain terävällä kärjellä eikä siihen semmonen alku. No siis. Lähtee helpompi. Joo. Semmonen painaa, pitää semmosen painaamaan siihen tehtyä, niin menee helpompi. Pitää tehdä kynällä, niin ei kohta sitä tehdä. Niin. Painat niinku jollain terävimmällä lillä riittimään ruuvareilla, niin saat painettua varmaan siihen semmoinen pienen alan jäljen. Joo. Okei.
Jep, jep. Se oli rakkaan ja sitten otan seuraavan kerran pasinan mukaan, niin laitan taaskin. Joo. Jes, hyvä. Voi. Mä nyt varmaan alan ruuvaa noit käsin. Eli IKEA-houli saa odottaa. Siinä se nyt on. I did it. Yes. Epätoivo iski, mutta oikeesti mä selvisin ja se on kasassa. Yes. Eli nyt IKEA-haulin aika. Ensimmäinen asia on tietenkin tämä hylly. Ja kun kasaaminen oli pain in the ass, meillä oli koko ajan niin osat väärinpäin. Ehkä mä saan muuten musiikit. Niin nyt se on vihdoin kasassa. And I love it. Koska tässä on nämä mustat jalat. Tää tämmöset. Ja sitten tässä on niinku puuta päällä. Niin nämä mustat mätsää noihin. Ja sitten tulee vaan ruokapöytään mätsää ne. Nää niinku pääliosat. I love it. Sitten toinen iso ostos oli tämmönen jalkalamppu. Ja viimeisempänä, mutta ei vähäisimpänä, tämä kasvi. Pitää istuttaa se, tai siis laittaa tuonne salaojaan ja ottaa muovi pois, mutta tämä on ihana, mä oon aina halunnut niinku ison kasvin, ja tämä nyt ei ole mikään olemaan iso, mutta niinku on tämä aika iso. Me voidaan pitää IKEA-haul tässä, koska me käytin 300€ IKEAan, eilen meni tonni, mutta nyt tuli ostettua kaikkea tämmöistä pikkuselää ja semmoista, mitä mä tajusin, että aini eihän mulle edes oo. Kun mä olin niinku eilen täällä asuin ekaa kertaa, niin aloitetaan tästä. Tää on tämmönen vaaleen, tosi vaaleanpunainen tyyny. Ja tää tulee tohon mun sänkyyn, koska mulla ei oo mitään niinku tän muotoista tyynyä, niin mun mielestä niinku ehkä tarvitsen sellaista. Niin nyt se on. Tää on tosi söpö. Tää nyt tehdään valkoiset, mä lupaan, tää ei oo valkoinen. Sinne se. Sitten oli pakko ostaa kastelukannu. Ja kun siis mullahan on se aloe vera kasvi, minkä te olette nähnyt aikaisemmin tässä videolla. Ja mulla on niinku, mä voin näyttää teille millainen kastelukannu mulla oli sitä tätä ennen. Tämmönen pikkiriikkinen. Ärtoin tähän. Koska kasvia pitää kastella tosi paljon, niin niin mä ajattelin, että ehkä se on kiva semmonen, mitä ei tarvitse täyttää koko aikaa. Koska tuohon varmaan menisi kokonainen tämmönen. Joo. Tää oli mun mielestä tosi stylish. Ja tää puukahvikin sopii mun sisustukseen. Mä voin laittaa sen vaikka tuohon hyllylle. Mä kohta sisustan tän hyllyn. Ai että mä rakastan hyllysisustusta. Sitten tämmönen tylsä aterimen jakaja hommeli, koska... Tai siis tää oli ainoa järkeä, mitä siellä oli. Siis se oli semmonen kiva puinen, mutta se oli liian iso mun kaappeihin tai laatikoihin, niin... Eikö löytynyt myöskään eteiseen pöytää, eikä ruokapöytää. Mutta mulla on kaikki pöydät hukassa. Mutta ehkä ne löytyy jossain vaiheessa. Sitten mä ostin keittiöliinan, mitä mä nyt täysin, että mulla ei ole sitäkään. Niin tämmönen. Hieno. Mä olin silleen, mä katsoin tätä, mä olin silleen, että tää on hieno. Mutta sit mä olin silleen, että valkoinen, että se menee heti paskaseksi. Mutta sit mä olin silleen, että tää on niin hieno. Niin. En mä tiedä, oliko mä tyhmä, mutta whatever. Ja sitten mä ostin tyynyliinoja tohon sängylle ja sohvalle niinku lähinnä niin kolmet, koska mulla on nyt kolme tyhjää tyynyä, niin ostin. Niin nää on tummansiniset, nää menee sohvalle ja sitten tämmönen valkoinen pehmeä, tää menee varmaan sohvalle kans. Sitten mä ostin hängereitä tohon mun eteiseen, koska mulla on niitä semmosia velvet, mikä se on, no, semmosia mitkä ei niinku luista, niin tuossa mun vaatekaapissa, niin ne on vähän semmosia lörppänöt, ettei ne oikein takeelle, niin tässä on nyt sitten takeelle mun eteiseen. Sitten mun ei edes pitänyt ostaa tätä, mutta sit iska oli silleen, että onks tämmöstä? Mä olin silleen, ei, en mä oikein tiedä, mut sit mä nyt otin. Munanleikkuri, tämmönen söpökeltainen, IKEAn keltainen oikee. Niin kun mä siis syön tosi paljon karamunia ja kohta alkaa taas fit life niin vielä enemmän, niin mä ajattelin, että ehkä sen kivempi, että on tämmönen leikkurikin. Nyt niitä murokuloja ei tarvii, jos te katsotte mun Instastoryn, niin ei tarvii kahvimukista syödä muroja. Toista samaa sarjaa kuin noin mun muut astiat. Nää oli tosi kivat. Ja mä ostin vaan neljä, koska
vaikka se setti niin periaatteessa pitäisi ostaa 6, koska 6 on aina niin kuin setissä. Vaikka nämä myytiin kyllä yksittäisinä. Mutta sitten mä olin silleen, että ei niinku... Miksi mä ostasin 6, kun mä en tarvii 6? Ihan vaan sen takia, että se kuuluu settiin. Vähän niinku... Joo, tästä voidaan olla monta eri mieltä. Ja sitten... Pyykkikori. Tää on tämmönen mustavalkoraidalleen. Koska mulla ei oo pyykkikori ja mulla alkaa tulla aikaisia vaatteet, eikä mulla olisi pesukonetta vielä, niin... Olis hyvä joku paikka niille. Ja sitten mä ostin 2 lakanaa, koska mun eilen meinas tulla... Koko ajan niinku koska. Mut kumminkin mun eilen meinas tulla niinku... kauhean paniikki, että mulla ei oo niinku pari sänkyyn lakanoita. Et kun mulla oli ennen semmonen niinku... Se oli yksittäissänky, mut se pysty levittää kaksoissään tai niinku pari sängyks. Minkä mä olin tehnyt. Joten mulla oli sit niinku usein siinä niinku 2 niinku yhden sängyn lakanaa. Ja se ei oikein toimi, koska mä liikun niin paljon kuin mä nukun. Niin nyt mä ostin tämmösiä Ikean perusvalkoisia. Ne on muotoon ommeltuja, niin helppo pedata. Jep! Sitten vihdoin se suihkuvero, että pääsen suihkuun. Sitten hammasharjan muki, koska mulla ei ole, se on älyä pitää siinä tasolla. Sitten mulla on näitä jo 2 niin kuin aikaisemmin, mutta mä tarvitsin vielä yhden, koska tuo hyllylle mahtui ja mulla ei ole tarpeeksi tilaa mun sukille. Niin tää on tämmönen laatikko-ommeli. Varmaan kaikista mielenkiintoisia ostos lamppuja. Mut joo. Semmonen Ikea-haulla. Ai niin, oli tossa vielä niinku valkoinen toi maku, mikä toi on? Päiväpeitto. Mut se nyt ei oo mikä on mielenkiintoisia asia. Mut joo. Se on sillä taputeltu. Mä varmaan jätän tän mun muuttoblogin nyt tähän. Mä voin varmaan joskus teen sitten niin kuin asunnon esittelyvideon tai jonkun semmoisen, jossain vlogissa näytän mun asuntoa tai jotain. Mut niinku, se on sisustettu ja sit kun mulla on ruokapöytä, mitä mulla ei varmaan tuon hetkeen ole, niin Okei, mun kännykkä kun siis kamera otti loparit, et se varmaan muisti loppuja, mä eikö kaivaa mun muistikortti jostain tuolta kasasta. Niin mä nyt lopetan tässä puhelimella, mä varmaan nyt jätän mun muuttovlogin tähän. Joskus varmaan jossain vlogissa sit esittelen tätä mun kämppää paremmin. Ja sitten, että miten mä oon sisustanut, sit kun mulla on ehkä ruokapöytä joskus. Ei varmaan hetkeä. Niin toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Mä ainakin rakastan katsoa muuttovlogia. Se on mun kaikista lemppari video katsoa, on muuttovlogit. Niin sen takia mä ehkä kuvasin itsekin. Niin kertokaa, jos tykkäsitte, pistäkää peukkuu ylös. Jos te haluatte katsoa mun edellisen videon, se löytyy tuolta yläpuolelta. Mun sometti löydätte tuolta. Ja sit jos te haluatte tilaa mun kanavan, nähdä lisää vlogeja ja elämää mun uudesta elämästä, videoa mun uudesta elämästä, niin löytyy tuolta, voitte tilaa mun kanavan. Eli kiitos, kun katsotte ja nähdään ensi videossa. Heippa!